Parlamentin toiminta on jatkunut poikkeusoloista huolimatta. Talvisodan syttymispäivänä 30. marraskuuta 1939 Helsinkiä pommitettiin kahdesti. Aamun pommituksissa edustajat suojautuivat eduskuntatalon ja postitalon pommisuojiin, osan kuitenkin jäädessä katselemaan portaille Neuvostoliittoon palaavia viholliskoneita, joita he eivät tunnistaneet. Illan istunto pidettiin Vallilan työväintalossa, jonne suurin osa edustajia käveli pieninä ryhminä läpi pimennetyn kaupungin tulipalojen loimottaessa ympärillä. Vallilan täysistunnon jälkeen puhemiesneuvosto päätti seuraavan päivän aamuyöllä lähettää eduskunnan Helsingistä junalla myöhemmin ilmoitettavaan paikkaan. Päivän valjetessa kansanedustajille selvisi matkan päämäärä Kauhajoki, jossa eduskunta työskenteli aina helmikuun puoliväliin saakka kirkonkylällä sijaitsevassa yhteislyseossa pitäen kaiken kaikkiaan 34 täysistuntoa. Myös vuoden 1939 valtiopäivien päättäjäiset ja vuoden 1940 valtiopäivien avajaiset pidettiin Kauhajoilla, jonne tasavallan presidentti Kyösti Kallio saapui ilmatorjuntatykein varustetulla erikoisjunalla.